No niin, tervepä terve vaan kaikille ja täällä on taas Migsi pelaa. Ja ajattelin tänään näyttää teille, että miten tuo Bandicam toimii, millä mä teen näitä pelivideoita ja suurimman osa näistä näistä paskoista. Ja aloitetaan nytten. Eli täällä on tällainen asetukset yleinen. Asetukset kohdensio Acer Documents Bandicam. Täällä on kaikkea tällaista. En noita tarvi näyttää. Mä päätän nauhoitus automaattisesti. 10 tuntia. Ja niin. Tästäkin on asetukset. Tuosta vaihtaisikin vähän asetuksia. Ja niin, ja sitten täällä on video. Aloita, lopeta F12. Ei kursoria. Full size 30 fps. Miksi tää on muuten 30 fps? Motherfucking. Ei ihme. Buggy. Mene sama. Ääni. Täältä löytyy kaikki. Mikrofone, Realtek, High Defiant Audio. Ja täällä on näitä kaikkia ääniä ja pysäytä F8 ja niin. Kuvaa. Itse en tee ollenkaan mitään kuvilla. Että tuskin niitä. Ole mitään vaihtelemaan. Toista näytän kaappaus, joka on 1,0 sekunti. Kuva. Otetaan F11. Muoto IBG korkealaatuinen. Ei kurosoria käytä siirretienintä en käytä. Sitten täällä on tätä tietoa. Tällä mulla on tämä rekisteröimätön. Mä voisin siihen rekisteröityä. Sitten täältä usein kysyttävää kotisivu rekisteröidy. Osta verkosta. En ainakaan vielä osta tätä verkosta, koska no money. Täällä on mulla rahaa, mutta ei kehtaa vielä ostaa. Tällainen on tämä, mikä tää suorakulmio ruudulla. Apua. ReactX. OpenGL ikkuna. Siis täällä on niinku tällaiset, että yleinen video, kuva, tieto. Tällaisia. Tällainen on. Sitten, jos teillä on Bandicam ja mulla oli tämä sitten, no videot on kato täällä sitten. Tiedostot, täältä löytyy mulla ainakin Bandicam. Ja täällä on esim. Tänä päivänä kuvattu Minecrafti. Niin. Tänään kuvattu Minecrafti. Julkaise senkin. Mikä siellä? Ja niin.
Ja niin sitä bändikemiä käytetään ja sitten jos et tiedä miten se julkaistaan, mutta menkää lataa linkkiin. Ja minä olen tosiaan Miika. Hauska tavata. Ja mä menen nyt mun kanavalle Miksi pelaa. Niin, nyt ollaan täällä mun kanavalla. Kesti vähän aikaa. Täällä on sellainen nappula kuin lataa. Täällä on kaikki harmaa. Ja unsupasin harmakorvan. Vois siitä puhua nyt vähän aikaa. Eli harmaakorva, niin puhuu tuosta siveyden siististä ja tällaisesta. Se ei ole mun mielestä oikein hyvä asia, koska hän on kuitenkin 20. Ja sitten kun hän menee vaikka töitä, ja siellä katsotaan hänen taustansa, niin ei hyvältä näytä. Mä tosiaan tässä välillä niin laittaa videota ja mä samalla puhun.